Ja lopuksi kysyisin vielä, minkälaisena näette Talvivaaran tulevaisuuden? Ehkä hiukan valoisempana, koska vaikuttaa sille, että nämä ympäristöongelmat on siellä saatu nyt ratkottua. Raaka-ainehinta on lievässä nousussa, eli siellä on olemassa myönteisiä. Rahoitus on iso haaste, ja mikäli tämä rahoituskuvio selkenee, ja jos tämä ympäristöongelma saadaan ratkaistua kestävällä tavalla, niin en näe mitään syytä, etteikö sillä jatkoa ja tulevaisuutta olisi. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Mika Lintilä. Kiitoksia.